hyvä elokuvayleisö. Tämänkertaisessa ohjelmassa keskitytään vain yhteen elokuvaan, joka on Markku Pölösen ohjaama Oma maa-elokuva. Eli pidemmittä puheitta aloitetaan Oma maa-elokuvalla. Se on mun hevonen, Anni Malmberg. Naskali. Veikko Naskali. Miten meillä on yhtäkkiä joku tukkijätkä joulupöydässä ja sinä annat ymmärtää, että meidän pitäisi ottaa hänet vakavasti? Mikä se on sinun varallisuustilanteesi? On mulla semmonen maatila. Se ei ole mikään maatila. Se on pelkkä valtion lohdutuspalkinto läpi ammutuille. Kylmä tila. Sinne on pelto raivattava. Oliko tässä joku probleemi? Minä käyn tästä sitten vaan pakkaamassa ja sitten me lähdetään, Veikko. Kyllä tää on nyt vakava asia. Tässä lukee, että sä oot nyt naimisissa. Muistatteko elokuvia Koirankynnen leikkaaja, Kivenpyörittäjän kylä ja niin edelleen? Markku Pölönen on näiden elokuvien takana ohjaajana ja monesti myös käsikirjoittajana. Pölönen osaa tulkita suomalaista sielun maisemaa ansiokkaasti ja taidollisesti. Pölösellä on ollut pitkä tauko pitkissä elokuvissa ja nyt hän tekee paluun Valkokankaalle hänen ohjaamassaan elokuvassa Oma maa. Tämän leffan tapahtumat sijoittuvat ajanjaksossa sodan päättymisestä vuonna 1945 olympiavuoteen 52 asti. Toinen elokuvan päähenkilöstä Anni on niin sanotusta hienosta perheestä, mutta hän rakastuu sodassa haavoittuneeseen tukijätkä Veikkoon. Annin on tehtävä valinta isänsä Leipomon ja Veikon välillä. Arvatkaa, kumpi voitti. No rakkaus voitti, sillä Anni oli rakastunut Veikkoon korviaan myöten. Anni ja Veikko jättävät kaiken taakseen ja lähtevät uudisasukkaaksi Pohjois-Karjalan umpimetsään raivaamaan metsää pelloiksi ja rakentamaan kotia niin sanotulle kylmälle tilalle. Aluksi kaikki näyttää ruusuiselta ja hunajaiselta, kunnes kohtalo puuttuu peliin ja iskee murskaksi Annin unelmat ja suunnitelmat. Kuoleeko rakkaus vai kestääkö se kaiken tämän epätoivon keskellä? Elokuvan pariskuntana nähdään hymyilevästä miestä tuttu Oona Airola ja ensimmäistä kertaa Valkokankaalla pääroolia näyttelevä Konsta Laakso. Katsotaan tähän väliin haastattelut. Esitit pääosaa tässä hienossa suomalaisessa elokuvassa. Niin kerro vähän tästä omasta roolista. Minkälainen oli tämä päähenkilö? No, se ei tule ehkä elokuvasta esille ainakaan tekstin tasolla, mutta Markun kanssa ollaan puhuttu, että tämä Veikko on tällainen tukkijätkä, joka on isänsä kanssa kiertänyt uittohommissa. Ja Veikolla ei ole äitiä ollenkaan, että Veikon äiti on kuollut, kun hän on ollut nuori. Ja siitä asti Veikko on kiertänyt tällaisissa tukkiporukoissa. Ja sitten hän joutuu sotaan ja haavoittuu sodassa selkään. Ja sitten tapaa sitä kautta tämän Annin. Ja mä oon ajatellut, että Veikko on tällainen juureton mies. Sillä ei ole tavallaan ollut kotia koskaan. Ja sitten Annin kanssa, kun hän menee yhteen, niin hän saa ensimmäistä kertaa niin kuin oman kodin. Sehän on sellainen, että henkilön nimi on Anni Malmberg ja myöhemmin Anni Naskali, joka on tämmöinen aika impulsiivinen ja temperamenttinen tyyppi, nuori nainen, joka tekee sit kaikenlaisia ratkaisuja aika lailla oman pään mukaan. Käsikirjoitus on todellakin muokattu tämmöisestä niin kuin pidemmästä sarjasta, mistä piti tulla sarja. Ja vielä ensimmäinen käsikirjoitus, minkä mä luin, niin siinä oli aika pitkälti seurattiin sekä Veikon että Annin tarinaa. Ja vasta myöhemmin sitten Antti Heikkinen ja Markku Pölönen on päättänyt, että keskittyvät enemmän kirjoittamaan sitten Annin tarinaa. Ja sitten Paula tuli kuvioihin vähän terottamaan ja vähän ehkä korjailemaan sellaisia tavallaan selkeästi miehen kirjoittamia ajatuksia naiselle. Orpo se on ja yksinäinen ja rikki ammuttu, mutta pahaa se ei ole. Ensimmäinen hakusana on rakkaus. Se on rakkauselokuva.
joka sijoittuu semmoiseen kehykseen ajallisesti. Sota on loppunut. Suomeen tulee 440 000 siirtokarjalaista. Kaikille pitää löytää koti. Rintamalta palaville miehille on luvattu, että he saavat omaa maata. Siitä tulee tämä elokuvan nimi. Ja se on valtava prosessi. Tehdään useita kymmeniä uusia maatilaa. Okei, jos mä sanon, että 110 uutta maatilaa tehdään. Ja näin, ja josta 17 000 on tämmöistä kylmää tilaa, jossa se, joka sen on saanut, niin talutetaan semmoisen läpitunkemattoman lepikon viereen ja sanotaan, että tässä on sinun tulevaisuutesi, että tästä lähdetään. Ja se on myös hyvin tunteikasta aikaa, koska sota on niin lähellä, siihen liittyy suurta tuskaa ja ikävää ja luopumista, mutta sitten toisaalta myöskin niin kuin jälleen näkemisen riemua ja tulevaisuuden uskoa ja tällaista. Ja tuossa nyt jossakin kohtaa tuli, puhuttiin sitten sanasta rakkaus, että se on rakentamiseen liittyvä sen sanan etymologia. Ja tässähän se on ihan totta, että niin kuin kaksi ihmistä, jotka rakastaa toisiaan, niin rakentaa tulevaisuutta konkreettisesti. Tekee valtavan raskasta fyysistä työtä mies ja nainen rinta rinnan. Hitsautuvat sillä tavalla yhteen, jos käytän jääkiekkotermiä. Ja kokevat semmoista kohtalon yhteyttä. Kiitos, Veikko. Oppa hyvä. Pane soimaan. Hetkonen! Ai Veikko. Hei, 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 nainen! No idea lähti siitä, että Markku Pölön oli tätä jo pitkään kirjoittanut, varmaan 6 vuotta. Ja mä taisin olla sellainen viimeinen oljenkorsi. Hän soitti mulle sitten ja niin kysyi, että kiinnostaisiko mä lukea hänen ja Antti Eikille kirjoittama käsikirjoitus. Ja mä oon Markku Pölöstä aina arvostanut ja ollaan tuttuja ja kavereitakin oltiin jo ennen tätä. Ja hän lähti mulle ja mä tykästyin siihen ihan hirveästi. Ja siitä lähdettiin Selinin kanssa sitten tuonne Joensuuhun käymään ja löytiin kättä päällä ja alettiin työstää elokuvaa ja hankkimaan sille rahoitusta. Annin isä, joka on ollut, kun ollaan tässä niin kuin sodasta paluutilanteessa, niin se on heillä leipomoyritys ja sitten sitä kautta se varmaan on ollut sitten, siinä nähdään, että sillä on niin kuin Kapiaisen takki. Se on ollut niin kuin muonitushommissa ja usein tämmöiset menestyvät yrittäjät ja paikkakuntien tappimiehet, niin ne sai noita huollon sun muun niin kuin upseerihommia, järjestelyhommia. No mä näyttelen tämän päähenkilön Anni Malmbergin äitiä Ellaa, joka on tarinan alussa hyvinkin, siis ihan ja hirveän onneton, koska poika on kaatunut ja jäänyt sinne rajan taakse. Ja hän ei oikeastaan halua uskoakaan sitä. Ja sitten tytär yhtäkkiä ilmoittaakin, että hän lähteekin tämmöisen tukijätkän matkaan jonnekin korpeen raivaamaan asutustilaa, niin se on ehkä liikaa tällä äidille. Mutta sitten elokuvan niin kuin kuluessa, niin hänkin sitten joutuu vähän muuttamaan sitä kantaansa, että ehkä se ei ollutkaan virhe. Ja mun mielestä Ellalla on myös kaari, että hänkin nousee sitten sieltä surustaan ja alkaa elää niin kuin uudestaan elämäänsä. Eikö me
teidän Arne ollut siinä samassa joukkueessa? Oli. Ja siitä oli vaan säilynyt yksi egisi siitä vähityksestä. Oma ura on ollut niin kuin ylä- ja alamäkiä tässä. No näitä. Kyllä. Mutta miltä se tuntui nyt palata niin kuin puikkoihin tekemään elokuvaa? Oliko se vaikea prosessi päästä tähän elokuvan kiinni? No kyllähän se aina se rahoituksen hakeminen ja se, että pääsee aloittamaan, niin sehän on aina pirun vaikeaa. Ja sitten suomalaisessa järjestelmässähän se on vielä niin, että ohjaaja on siinä prosessissa kaulansa myöten, että se ei vaan tule valmiiseen pöytään vaan. No se tietysti johtuu osittain siitä, että kun mä oon tätäkin niin kuin ollut kirjoittamassa, oikeastaan pääkirjoittajana, sitten siinä on ollut Antti Heikkinen ja dramaturgina Paula Vesala, niin siihen joutuu osallistumaan. Mutta sinänsä se, että pääsee tekemään, niin mä oon ollut vaan niin onnellinen tämän vuoden tässä. Tämä on suurin piirtein vuoden kestänyt sitä, kun kamera lähti pyörimään tai jotain semmoista. Että en mä ollut tajunnutkaan, miten paljon mä oon kaivannut tätä tekemistä. Että mä olin aliarvioinut sen, että mikä merkitys elokuvalla on minun elämässä tai sen tekeminen. Että mä oon tässä välillä ohjannut teatteria, kirjoittanut 5 näytelmää, 3. oopperaohjaus on menossa, sitten mä oon opettanut. Ja kaikkia näitä jotenkin yhdistää se, että mä oon tutustunut näyttelijäohjaamiseen paremmin ja miettinyt niitä strategioita, että milloin näyttelijällä on se maksimivapaus ilmaista sitä roolihahmoa ja missä kohtaa. Niin kun... Oikeastaan mä oon opetellut sitä, että olla ohjaamatta. No, tämä elokuva niin kun antaa toivoa ja ehdotuksen kauniisti ja turvallisesti toimivista yhteisöstä, joissa on niin kun, lupa pyytää apua ja mahdollista saada apua. Ja nyt! Eiku hei! Liinu! Liinu, odota! Oppa. Hyvä, hyvä! Odota! Liinu! Liinu! Oma maa on erinomaisen hyvä elokuva. Leffan tarina on hyvä ja siihen on saatu sopivasti naisnäkökulmaa, joka tekee vanhan ajan tapahtumiin sijoittuvasta elokuvasta tuoreen, tuntuu sen tähän päivään sopivan. Pölönen on mestari tarinan kerronnassa ja elokuva soljuu katsojan silmissä kuin tanssi, jota kuoruttaa aivan mahtavat suomalaiset näyttelijät. Jos pitäisi etsiä jotain vikaa tai puutteita tästä leffasta, niin en kerta kaikkiaan löydä yhtäkään mainitsemisen arvoista. Oma maa koskettaa tunteita ja elokuvan rakkaustarina koskettaa tänäkin päivänä nykypäivän ihmistä. Ihmisillä on samoja ristiriitoja kuin ennenkin, mutta vain olosuhteet ovat muuttuneet. Elokuvaa katsoessa jo heti ensisilmäyksellä tunnistaa, että kyseessä on Pölösen elokuva, eli vain mestari pystyy tällaiseen suoritukseen. Nyt on tullut kehuttua tämä elokuva maasta taivaisiin, mutta ei syyttä suotta. Jos sinua kiinnostaa rakkaus, hyvä tarina, hienot maisemat, hyvät näyttelijäsuoritukset ja hieno musiikki, niin tässä se nyt on. Annan oma maa elokuvalle täydet 5 tähteä. Ensi kerralla meillä on taas luvassa uudet ensi-ilta-elokuvat. Muista katsoa filminurkka, niin tiedät mitä kannattaa katsoa, ainakin minun mielestäni. Moi moi!